Hei vaan Suomen kansa, mä oon Jukka Rasila, TV:stä tuttu kuminaama. Muistat mut varmaan kun ennustin, olin pahempaa luvassa. Olin nuorten kanssa pahassa pulassa, nyt on taktiikkaa, mulla on tekniikkaa. En oo eilisen poika, mä suojaina liittaan. Sit kun on aika, mä oon valmis, tee mitä tarttee revi, paina vain halki. Se on Wiki Baby in the house, viime kauden toiseksi parasta pääs. Ja taakse reikä naama, Juri Kakka, Vappi Vaalimaalta ja Jone Riksusta. Mä oon valmis nyt ihan mihin vaan, mitä ohjaaja ikin saa. Mielen omassa pääkopassaan, anna tulla vaan, kokeillaan. Teatterikoulun opella Framille meitsit onnistaa. Hei vaan, mä oon Iina Kuustonen, 26V, kaunis ja kultainen. On tutun kuulonen, ku Anssi Kukkonen, mut nousee ukkonen, jos alat hukkoile. Nyt kaikki kuulolla, ku alan hommiin. Seniori tulee pääty takakonttiin. Se vaan on niin, ku vedän rooliin. Taistelu ilme päälle, mä huudan oikein. Putous, 1,5 tuntia, suora lähetystä. Se tietää hiipoluu, eikä mitään käsitystä. Mitä milloinkin tapahtuu. Lauantai-iltasi, katsi kato, kuka tippuu. No mun ei tarvitse varmaan edes kertoa kuka mä oon, kun kaikkihan sen tietää, viime kauden voittaja oon. Mä oon nuori ja komee, lisäks päästäni nopee. Meikän ikä loppu, sukupolvi uhaksi kokee. Löytyy bokserit, aamutohvelit, CD, keittokirja, tortun kostutin. Jos haluat menestyy, ota malliin. Nyt jengi riittää jonoks asti tortturalliin. Onneksi on huija, kun huijat pitää yhtä. Just niinku viimeks, mä en oo tyhmä. Mulla on ässä lihas ja blondi vitsit lahkees. Rap battlein voitais, katsotaan kel riittää lahkeet. Mä osaan impro ja osaan myös laulaa. Ei kyllä lupa menestyy, mut sale pääsee nauraa. On uus tääl, joten anna mulle breikki. Mä poltin hienon neiti, en oo todellakaan sulle baby. Uutta verta ja uusia naamoja. On napapiiri hero, en pelkä siis kaamosta. Enkä sitä, et pitää tehdä mitä pitää. Heitä löyly vaan lisää. Tuutte näkemään, miten näin jonnot alkaa pätemään. Kun nykyään ei tiedä miten kätellään. Me vanhat kävellään, nuorten yli tosta vaan. Ei pääse kostamaan, kun nopeasti ne kolkataan. Putous, 1,5 tuntia, suora lähetystä. Se tietää hiipoluu, eikä mitään käsitystä. Mitä milloinkin tapahtuu. Lauantai-iltasi, katsi kato, kuka tippuu. Se on KRISTA, joka tulee tiputtaa, kaikki muut tiputtaa. En anna sääliä, mä tulin voittamaan. Kun palaa käymi, tervetuloa koittamaan. Vaikka on misu, ei kansi hämääntyy. Tää tyttö osaa jipot äkkiä, se takki kääntyy. Ja sit kun kääntyy takki, heilahtaa myös tukka. Sit kun alkaa räppi, matsi antaa tulla. Mä oon ollut kuuluisa jo tosi monta vuotta. Sen takia en aio aikasi pudottaa. Aion voittaa, sano kuka mitä vaan. Löytyy feimiä ja montaa eri valuuttaa. Lähti kukka ja putos pikku takki. Löytyi tilalle oma sisäinen lapsi. Nyt varoituksen sanan kande varautuu, koska tän lapsen suusta raikuu totuus. On ollut ykkösellä, 3. teatterissa, DVDllä, firmabileissä. Muistat sä, toisin kuin ton Jaakko Saari luoman, sen vanhan baarikuoman, mitä sanoo barbaaritoukan. En halua kerskuu, mut on vaan paras. Mitä eilen tapahtui? Aamulla oli kynsilakkaan avas. Te tuutte näkemään, lupaan jo etukätemään, tehdään teille paras show. Me ollaan nuorempi, vanhempi, rumempi, paljon komeempi. Me ollaan huonompi, parempi, kylsempi, paljon hauskempi. Me ollaan nuorempi, vanhempi, rumempi, paljon komeempi.